Gerron lähtee sieltä pienellä pompulla tuolta kraaterin pohjalta liikkeelle, mutta se pomppu vie vain noin 10 metriä rinnettä ylöspäin ja siihen kaivaa sitten Gerron itsensä tukevasti rinteeseen ja sieltä näyttää sitten Gel Magne Rimstad, että homma on siinä ja pakitellaan alueelta pois rata. Siellä jo auto 104, Mikael Jonsen, Pegasus autolla. Ja näin sinne samoille kohdille, minne Gel Magnekin kaivoi Pegasuksensa. Sinne samoille kulmille myöskin Mikael Jonsen kaivattaa Pegasuksensa ja ratamerkinnät saavat siellä vauhtia ympäri, mutta katsotaan miten Tuukka on ainakin hanskannut tähän asti hommat oikein hienosti. Tuukka lähtee hakemaan ihan uutta linjaa ja onko näin, että Tuukka Laansonen ottaa jälleen täydet pisteet. Eipäs Tuukka saanutkaan äsken täysiä pisteitä, 230 pistettä vain, jotain siellä tuomaristo on havainnut feilua. No nyt sieltä tullaan todella, tuosta tulee varmasti ne täydet pisteet käden. Tommihan on niinku sunnuntai-ajelulla, sunnuntaihan tänään on. Ja hienosti loikkii, tuo on selkeästi loiventunut nyt tuo rinne. Tuulettelin liian aikaisin ottaa Tuukan täysiä pisteitä, mutta ei se mitään. Hieman ongelmissa on ollut Ole Christian Rustan T-Rex autolla nyt tällä hetkellä rinteeseen. Christian Rustankin on saanut näköjään himpun verran. Ja rinteeseen jo painaa sinne Arne Johannessen Chrysler 9 litran moottorilla varustetulla Lightfoot-autollaan. Ja tuo pitäisi olla kyllä Arnelle pala kakkua tuo rinne tällä hetkellä. Ja siinä se kyllä näyttää, ei mitään ongelmia. Ja jaksaako se kaivaa? Jarre kaivaa sieltä viimeisellekin samalla aplodit, kun samalla Roger Fosse painaa puhisten tuonne rinteeseen. Hienosti pelittää tuo. Kjetil Jonsen, Kermit Nason, Modifiedin keulamies tällä hetkellä rinteessä. Lekkin ja Jeepille jaossa. Sibeliukselta ihan kelpo suoritus, jää tuo loppukliimaksi vaan saavuttamatta, mutta ei mitään. Koot on saatu jälleen iskuun. Kalahtaako se heti alkumetreillä liian alas? Harmittavasti homma niinku keskeytyy.
Nimittäin ei pitäisi olla tuo alku niin kauhean vaativa tuossa reitissä, mutta Mauriala jolla hatelee myöskin kun palakakkua tämä pätkä. Ja hienosti Pälkäneen oma poika Harri Hatekämpi painoa tuolla Raamisautolla. Kärsinyt Suzuki on saatu tänään laulamaan ihan kohtuullisen mukavasti. Hienosti loikkii tuonne ylös. Rosinen autollaan Tanskan liput liehuen rinteeseen. Siellä ylhäällä hieman kaivataan, mutta ei ole mitään ongelmia myöskin Mihail.